Ministeriön työryhmän mukaan sairaala- ja päivystysverkkoa pitää tiivistää. Työvoima ei enää riitä kaikkialle. Mutta jumiutuuko lääketieteellinen arvio aluepolitiikan alle? Asiakysymyksen vieraana sosiaali- ja terveysministeri Kaisa Juuso. Sosiaali- ja terveysministeriön työryhmä julkaisi tammikuun alussa oman arvionsa sairaalaverkoston kehittämisestä. Työryhmä karsii keskussairaaloiden määrää työvoimapulan vuoksi ja sen takia, että väestö keskittyy yhä enemmän kaupunkeihin. Sosiaali- ja terveysministeri Kaisa Juuso, onko väistämätöntä, että sairaalaverkoston määrää joudutaan tällä tavalla karsimaan tulevaisuudessa? Sairaaloita sinänsä ei kyllä tulla sulkemaan yhtäkään, mutta tulevaisuudessa, koska väestörakenne muuttuu ja ikääntyvien osuus väestöstä nousee, niin joudumme ihan varmasti tekemään työnjakoa eri sairaaloiden välillä. Eikö tässä ole ihan nämä realiteetit taustalla, että ei vaan riitä enää työvoimaa, eli tavallaan jos halutaan pitää nykyisen tai yhtä laadukkaat palvelut, niin eikö jotain muutoksia pidä jossain vaiheessa tehdä? Kyllä, tämä työvoima ja hoitajien ja lääkäreiden pula on se ensisijainen syy, miksi meidän täytyy miettiä, että mitä missäkin tehdään. Tietenkin tarkoituksena on ja pitääkin olla se, että palvelut saadaan oikea-aikaisesti ja oikean tasoisena, mutta tämä hoitohenkilöstön pula, niin tämä aiheuttaa kyllä jatkossa sen, että tarvitsee entistä tarkemmin miettiä, että mihin me tämän osaavan työvoiman resursseja käytämme. Nythän hiljattain just uutisoitiin, että esimerkiksi Etelä-Karjalassa puolet lääkäripaikoista on täyttämättä, eli on ollut vaikeuksia täyttää just esimerkiksi virkoja pienissä terveyskeskuksissa ja tämän tyylisissä. Eli se on niin kuin tietyillä alueilla pahempi tilanne ja sitten tietyillä ehkä vähän helpompi tämä tilanne. Mutta sitten toisaalta tämä terveydenhuollon kehittäminen on poliittisesti vaikea aihe. Tämä tuntuu törmäävä aina tähän ehkä aluepolitiikkaan ja myös siihen, että kukaan ei halua luonnollisesti luopua palveluistaan. Että onko se ylipäätään mahdollista, että Suomessa näitä palveluita pystytään kehittämään rationaalisella järkevällä tavalla, jos tämä aihe aina törmää tällaiseen niin kuin polemiikkiin? Kyllähän tämä haastava on. Kansallisella tasolla kun puhutaan, niin olemme varmasti aika yhtä mieltä siitä, että mitä tarvitsisi tehdä, mutta sitten kun mennään alueille, joissa on poliittisesti valitut hallitukset ja valtuustot, niin siellä tulee ongelmia. Niin, viime hallituksen perhe- ja peruspalveluministeri Krista Kiuru sanoi Ylellä, että tavallaan tämän työryhmän kaltainen, tai että tämä työ oli kohtuuttoman törkeä, että tällaista edes niin kuin heitettiin keskusteluun, koska hänen mukaansa nyt pitäisi katsoa miten tämä hiljattain voimaan tullut sote-uudistus ikään kuin vaikuttaa ensin. Mitä mieltä olette tästä, että onko tämä aihe, jota ei saisi edes selvittää? Totta kai pitää selvittää. Mehän puhumme nyt tulevaisuudesta, emme ensi vuoden tai seuraavan vuoden palveluista, vaan tulevaisuudesta ja siitä, että millä tavalla me varaudumme siihen, että hoitohenkilöstö ei lisäänny tarvittavassa määrin ja siihen, että meillä väestö ikääntyy ja palvelun tarve eriytyy. Eli ne tarvittavat palvelut ovat erilaisia. Ne keskittyvät enemmän iäkkäiden ihmisten hoitoon ja palvelun tarpeeseen. Aivan. Niitä työryhmän mukaan tämä palveluiden karsinta voitaisiin aloittaa jo vuoden 2026 alussa ja keskussairaaloiden määrää voitaisiin vähentää ehkä 2028. Että onko tällainen aikataulu realistinen tai edes tavoiteltavaa, jos tällaisia näin konkreettisia vuosia heitetään ilmoille? No ensinnäkin puutun tuohon palveluiden karsimiseen. Palveluita ei ole mahdollista karsia. Meidän pitäisi ensisijassa huolehtia siitä, että erikoissairaanhoidon jonotilanne saadaan kuntoon. Tällä hetkellä yksikään hyvinvointialue ei pysy 6 kuukauden lakisääteisessä tavoitteessa, mitä tulee erikoissairaanhoitoon. Meillä on potilaita jonossa siellä, jotka ovat jonottaneet yli 1,5 vuotta erikoissairaanhoidon toimenpiteitä. Tämä on se ensimmäinen asia, mikä pitäisi mielestäni saada ratkaistua. Se keskussairaaloiden lukumäärä, mitä työryhmä on esittänyt, on mielestäni aika radikaali suoraan sanottuna. Ja on vaikea tällä hetkellä ainakaan nähdä, että se tulisi siinä muodossa etenemään tai siinä aikataulussa, mutta katsotaan nämä selvitykset ensin ja pohditaan tätä sitten myöhemmin maalis-huhtikuun aikana. Aivan. Näettekö, mitkä on sote-alan tärkeimmät kehityskohdat, eli onko tämä
vähän mennyt sivuraiteillekin tämä keskustelu. Nyt puhutaan vain siitä, että ikään kuin, että mikä keskussairaala säilyy tai ei säily, että pitäisikö meidän mieluummin keskittyä esimerkiksi tämän järjestelmän sisäiseen kehittämiseen jollain muulla tavoin. Ilman muuta, ja sitä tämä hallitus tavoittelee näillä uudistuksilla. Meidän täytyy keskittyä peruspalveluihin, matalan kynnyksen palveluihin. Ikääntyvän väestön tilanne ja palvelujen tarve kasvaa, ja se on tällä hetkellä alihoidettu. Eli me tarvitsemme lisää ympärivuorokautisia asumisyksiköitä, me tarvitsemme yhteisöllistä asumista, meidän täytyy kehittää kotihoitoa ja kaikkea, mikä mahdollistaa sen, että meidän ikääntyvät ihmiset voivat elää arvokkaan elämän niin pitkälle kuin mahdollista. Uskotteko, että näihin työvoimapulan ja väestön ikääntymisen haasteisiin pystytään vastaamaan näillä uudistuksilla vai onko mahdoton tehtävä edessä? No, tavoitteena on nimenomaan näillä ennaltaehkäisevillä toimilla vähentää erikoissairaanhoidon kuormitusta. Tämä on se tavoite ja tämä on se tahtotila aivan varmasti kaikilla. Nyt on hyvinvointialueet erittäin suurien haasteiden edessä, koska heidän tulisi kääntää tämä palveluiden tarjonta nimenomaan sinne perusterveydenhuoltoon, mistä on säästetty vuosikausia ja vuosikymmeniä. Aina on satsattu erikoissairaanhoitoon ja sehän on Suomessa perinteisesti toiminut hyvin, kunhan sinne vain on päässyt. Nyt valitettavasti näyttää siltä, kun hyvinvointialueet ovat aloittaneet ja henkilöstöpula on realisoitunut, että myöskin erikoissairaanhoidossa jonot kasvavat ja palvelun tarjonta ei enää ole yhtä hyvää kuin se joskus on ollut. Aivan. Ministeri Kaisa Juuso, kiitos haastattelusta. Kiitos.